Moi Virpi. Hei Anne. Tänään meillä olisi tarkoitus puhua vähän erityisestä tuesta täällä Kareriassa. Me ollaan molemmat erityisopettajia. Ja mistä löytyy lisää? No, jokaisella kampuksella on oma erityisestä tuesta vastaava opettaja, eli ERVA. Mitä erityinen tuki on? No, erityinen tuki on sellaista säännöllistä ja jatkuvaa oppimisen tukea, esimerkiksi oppimisvaikeuksiin. Ja sitä varten tehdään aina hallinnollinen päätös. Erityisen tuen tarve, sehän havaitaan aina opintojen alussa tai opintojen aikana. Miten se erityinen tuki näkyy sitten siellä opiskelijan arjessa? Erityinen tuki on aina yksilöllistä opetuksen ja ohjauksen järjestelyä ja erilaisia toimenpiteitä. Ja näitä voi olla siis yksilölliset tehtävät. Monipuoliset materiaalit ja selkeys. Ja myös työelämässä tapahtuvan oppimisen tuki. Milloin nämä tukitoimet suunnitellaan ja kuinka pitkäksi aikaa? Tuki aina suunnitellaan joko tutkinnon osittain tai aivan koko opintojen ajaksi. Meidän ERVOjen yhteystiedot löyvät Karerian nettisivuilta. Ole yhteydessä.